Heipä hei vaan kaikki katsojat. Meillä on täällä taas yksi ihminen mun mukana. Kuka se on? Esittele itsesi, koska olet hyvin vieras ihmisille. Mä oon siis tosi vieras ihmisille, niin. Varsinkin niille, jotka on katsonut tätä sarjaa niin kuin aiemmin. Ihan se sama Jonna vaan. Joo, sama Jonna. Tee joskus ihan vaan yllätyksiä, että se en oiskaan minä. Aattele, jos olisi. Hirveä pettymys kaikille. Niin. Ei sitä tiedä. Siksi hiljennyin tuossa, kun huomasin, että mulla on taas kaiutin päällä tuossa vieressä, mutta kyllä ne äänet on mun korvista tullut kuitenkin. Selvä. Mutta joo, kiva kun oot paikalla. Mitä Jonna, jos mennään vaan raakasti? Joo. Äkkiä vaan. Noin. Mitä sieltä tulee luoksemme silmille? Loading. Sepä se. Tuttu semmonen räpinä ääni tulee. No niin. Mitä sinä haluat nyt? Meillä on tavarana artifakti. Pitäisikö mä katsoa se artifakti nyt? Kyllä, kiitos. Painetaanko tuosta vaan raakasti? Noin. Mikä se siellä on? Aivan. Kummallisesti kaiverrettu laite. Onko tämä joku tuulimyllyn propellit tai jotain? Saatko avattua heidät? Voisin kuvitella, että tästä avautuisi. Ota, kun minä nyt vaan nyt ymmärsin. No niin. Ahaa. Katoppas. Entäs mitä toisella puolella? Elä nui. Elänyt hyvä ihminen nuimee. Siellä ainakin tarina menee eteenpäin ihan sujuvasti, eikö menekin? Kyllä. Mutta onko niin, että... Mä luulen, että sun pitää kääntää niitä vähän silleen, että se ottaa tuuli niihin propeleihin. Joo, varmaan. No niin, meillähän on tuulimylly täällä, niin kuin hyvin muistamme, niin voisiko se olla tossa? Ehkä. Ainakin kokeilen. Ei se eihän siihen se halunnut. Siinä. Missäs meidän tuulimylly sitten on? Eihän se ole sitten tuossa, missä on toi ai miten lujaa meni. Kolme savupiippua. Eihän siihen voi olla. Mites tää oikea laidan torni, missä on piikki tuolla ylhäällä, että se meni sen piikin nokkaan? Kato ku kätevästi. Aivan. Se ei zoomaa. Pystytkö sä repäsemään tuosta, kun se zoomaa tohon, niin siinä on kato... Ei. Tuommoinen tapetti meinaa revetä. Pystytkö repimään sen pois? Ei. Okay. Ei. Samahan oli täällä jossain muuallakin. Mä kokeilin jossain aidassa tai jossakin tuossa esimerkiksi aidan kyljessä on tuommoinen repeämä, niin ei. Katsotaanko, minkälainen jalusta siinä on siinä tuulimyllyssä? Tuon näköinen, tämä on se ylöspäin oleva tötterö, sitten kyllä. Alaspäin on ratin näköinen. Joo. Kun me oltiin äsken siellä yhden tornin huipulla, niin oliko sä zoomautuneena tarpeeksi lähelle siihen? Se eka, tuo korkein torni. Tuossa. Tänne mä olisin mielellään sen tuikannut. Pystytkö sä näin? Noniin. Sä et ollut äsken näin lähellä. Eihän siltikään halua mennä siihen. Hän ei pidä. Ei. Onko tässä jotain, mitä emme ymmärtele vielä? Siihen menee jotain muuta. Joo. Hämmennymme ja mietimme. Onko täällä mahdollisesti sitten... muuta, mihin tarvitaan tollanen räpeilys. Mites tuossa tuo huvimaja katolla? Sen voisi olla itse asiassa siihen. Sinnehän mä sen tui. Niin, elä selitä, kun me yritetään tulla sun luokse. Sehän on ne on ne lappeet, kattolappeethan se on, eikä mikään tuulimylly. Se on ne kattolappeet, kato, nää käännellään siihen sitten.
Ei ne kyllä se ole. Se ei ole sellainen, luulitko sinä? voi että. Voiko se olla sitten tuolla sisällä kuitenkin jotain? Sisällä vähemmän tuulee. Tämä on se kellotorni kai, mikä me ammutaan hajalle sillä harppuunalla. Joo. Tuossa on itse asiassa sen reikyli. Joo. Mihin sinä haluaisit tämän nyt ensimmäisenä laittaa? Kokeillaanko panna ihan tuohon vaan, ei se zoomaa tuohon aijan pieleenkään. Entäs mihin tuo pearli laitetaan? Siitä mulla ei ole vielä harmainta aavistusta. Eihän sitten, kun joku saadaan huone valmiiksi, niin sieltä mahdollisesti ilmesty sellainen... Hetkinen, mitä se sanoo siitä laitteesta, kun mennään? Aivan. Device. Pystytkö sä vielä ruuvaamaan sitä toista ruuvia? Että niin kuin saako ne väännettyä jotenkin eri asentoa? Se ruuvi, mitä tällä hetkellä ei näy. Toisella puolella. Sitä isoa pyörällä. Älä ota sieltä siivestä kiinni, vaan siitä kultaisesta. En pysty sille nyt juuri mitään. Käännäpäs ne kaikki ensin tuohon normiasentoon. Eli juuri siihen toiseen asentoon. Joka ei ole tämä. Ei ole tämä. Eikö olekin tuskastuttavan hidasta? Erittäin tuskastuttavaa on kyllä. Joku on vähän hitaampi. Eihän tässä kuitenkin ole mahdollisuus tehdä niin kuin palapelissa erilainen. Ei mielestäni. Jos tämä kääntyy näin. Kaikki littoset. Kato. On tästä mahdollisuus tehdä. Eli niinpä onkin. Tämä on tämän näkö. Miten me saadaan tämä näin? Tämähän on selvästi viikatemiehen juttu. Kyllä. Prinsessa ei varmaankaan pitele tuota... heinähankoa. Niin. Ja antaisiko tämä ritarini jonkun maissin tähkän tuolle? Kuka sille antaa sen? Pikku poika. Narri. Siellä on varmaan valtikka prinsessalla. Voisiko olla? Joo. Kuka onkin? Kalamies. Aivan! Nyt tämä on nyt sen katto. Mä olit oikeassa. Mä olin oikeassa jossain sentään. Upea, hieno. Nyt me laitamme tuon. Kato miten kivan näköinen. Miten söpö. On kyllä ove. Aika hieno. Nyt aukeaa takapiha ovet. Pääsemme takapihalle. Missä on silmä? Tuossa. Silmäreiästä sisään. Kuulostaa hyvältä. Gardeni! Nyt on kuulkaa gardeni. Tuossa ylhäällä näkyy tommonen, joka nurkassa on tommonen, johon ei pysty zoomaamaan. No niin. Jos mennään tuonne keskelle, niin siellä on tämmönen tornirakennelma, jossa on... Päällistä suihkulähteeksi jopa. Joo, ja tämähän on siis rattailla tehty juttu. Ja nyt kun meidän pitää saada tietysti täältä, ensinnäkin tuosta pitää saada nuo, että saa nämä kielekkeet tuosta keskeltä irti. No niin. Kato, nämä on lukossa. Heti en keksinyt sitä, millä lailla se otetaan. Saatko tuon lipareen tuossa keskipylväässä ylös? Sitä juuri yrittelen. Aivan. Koska se on sama... Aivan. Se ei lähde. Oliko sillä toisella puolella? Kato, niitä on tälläkin puolella se lipare. Okei. Mutta tässä on jotain. Siitä puuttuu jotain. Niin. Mitä löytäisimme siihen? Pearli.
Onko tässä naama väärinpäin? Katsele. Missä on kaikissa naamat väärin? Onko? Kyllä. Aivan. Hyvin epämukavaa, kun... Ai jaa, sun pitää kääntää se naama. Kyllä, kyllä, mutta kun se on ikävää, kun sä oot lukossa. Se on vähän ikävää. Mitäs täällä ylempänä? Aivan. Maapallon näköinen. Olet siellä Saturnuksena. Pyöritä. Emme pyöritä. Onko täällä jotain ihmeellistä? Zoomaatko sinne vai et? Et zoomaa. Ei. Entäs sitten sen yläpuolella vielä? Älä vie mua kauaksi. Etkö vie? Ei. Jotakin nyt on tässä hämminkinä. Eli täällä ainakin oli yksi juttu, mihin pitäisi viedä ensimmäisenä jotakin. Se oli se tämä. Kyllä. Tuohon pitää löytää äkkiä joku kiinni. Kyllä, kiitos. Katsotaan muita huoneistoja. Tässä on niin kuin tuommoinen naamankuvainen. Hieno naamankuvainen. Siinä on kolmio. Joo. Siihen pitää taas iskeä jotain kiinni. Joo. Sitten täällä taas menee vettä tai höyryä tai jotain. Täällä on rattaita, jotka eivät vielä pyöri. Joo. Putki lähtee sitten tänne. Mikäs täällä on putkenpalat? Siellä on putkenpala. Tämä on sinne keittiöön, onko? Mutta mehän saatiin siellä se menemään jo. Ai jaa, joo. Okei, sit me laitetaan tohon jatkoksi putkenpala. Noin. Aivan. Okei. Ei kovin paljon perehdytty tälläkään kertaa. Emme. Missä meidän putki päättyy? Missä pitää olla putken? Voi ieku on hankala ihminen pyörittämään. Miten me tuonne niinku, sinne takaseinään, kun siellä on jotain. Tuossa on tuommoinen oikealla se semmoinen koukkujuttu. Saatko sen käännettyä pois? Aivan. Näinkin nolo voi joku olla. Saatko pyöräytettyä sitä oikeanpuolimmaista kahvaa? Ei, mutta sehän nousisi täältä nyt sitten tänne ylös, jos minä saisin sen auki. Okay. Tässä on ratas yksinäisenä, mutta täällä vasemmalla puolella oleva ratas on siellä. Kyllä. Sitten tässä on tämmöinen rusetti muoto. Joo. Joku. Tässä on tuollainen kuvio. Kato, tässä on tämmöinen kuvio. Tuossa on tollanen kuvio. Totta. Samma po svenska. Saataisiko täältä tää ensi? Kato. Miten me saadaan nuo koukut pois? Pitääkö meillä olla tuota tollanen vehjes, tommonen kuusio, seiskakulmio, mikä tuo on? Seiskakulmio, ehkä. Niin. Ehkä. Niin. Joo. Emme heti pysty siihen. Onko täällä muita vastaavia? Nuo kaksi ainakin. Ja täällä vielä monimutkikkaampi tämä. Kato, täällä on sivuilla tällaiset vaaleat läpyskät. Niinpä onkin. Mutta ei tapahdu mitään heistä. Mutta siinä alempana... Näkyy tuolla allakin tollanen. Tuossa on tuommoista, missä on kaksi kahvaa. Joo, kato, se on varmaan niin, että sä voit siirtää sen tohon. Kyllä. Ja siirtää sen tohon. Aina mitä reittiä halutaan kulkea. Kyllä. Mutta minkä takia emme saa kysymysmerkkejä kääntymään? Meidän pitää jotain tehdä ensin. Katsopa mitä siinä penkillä? Niin. Nythän täällä on tällaiset, pannapa silmää esille. Siinä on käyty räpeltämässä kanssa. Meidän pitää varmaan laittaa jotain niiden juttien päälle. Joo, ne asettuu siihen. Sitten mä, eihän tätä saa maalattua, ei. Neljä asiaa pitää laittaa siihen ja sitten se on sillä selvä se. Onko meillä muuta täällä?
Siellä, ei kun penkillä oli se kirja. Joo. Mihin me tarvitaan se putken pätkä? Kuinka mä katon tuonne niinku suihkulähteen toiselle puolelle? Kun mä en, sä et niinku... varmaan katsokaan, veikkaisin. Niin. Ehkä se pitää viedä sinne keittiöön kuitenkin. Kokeillaan sitten tehdä, mitä tapahtuu silloin. Niin. Keittiöhän on, niin kuin hyvin muistamme, niin... Ei tässä. Täällä varmaankin, olisiko tuossa yläkerrassa? Ne taitaa olla alakerta. Mennään alakertaan. Tuosta. Hiukan nopeutetaan. Kitseni. Ja se on täällä vasemmalla on tuo inhottava nurkkaus. Tähän me haluamme laittaa sen. Noin. Aivan. Ja nyt avaa se, että se menee oikeaan suuntaan. Ulos vesi. Kiitos. Nyt menee varmaan sinne suihkulähteeseen. Niin. Aivan. Peruutus. No. Ota minut pois täältä huoneesta. Noniin. Gardeniin me päästiin täältä. Noin, silmä käteen ja garden. Kyllä. No niin. Nyt siellä ratas pyörii. No niin. Vettä tulee niin kuin jotain on kolossa. Esterin sieltä. Kyllä. Pitääkö mun keritä, kato? Ota se siitä. Klik. Noin. Hyvä. Metalldiaali. Tää on nyt tuota... Poistu. Me saadaan se... Millä puolella se taas... Onko se tuossa kohtaa? Tuohon. Siinä. Mene siihen. Ole hyvä. Aukesi! Hän aukesi. Aivan. Aukesiko mahdollisesti tuolta toiseltakin puolelta? Noin. Ajappa naama siihen. Noin. Seuraava sivu. Tule kyytiin. Ai, se oli heti vaan noin helppo. Mutta näin pienen ongelman. Ovatko ne vääriä naamoja vai? En tarkoita sitä, vaan sun pitää varmaan saada ne silleen, että kaikki naamat on myös ylöspäin. What are you saying to me? Tämä on ylösalaisin. Pannaan se näin. Ja nyt kääntyi sieltä toinen ylösalainen. Eli aja tämä nyt alas. Ahaa. Okei. Mene häpeä. Ei. Ei. Noin. Mitä sinä yrität? Ja se alaleuka ensin. Eihän mä tätä saa nyt sitten tästä. Aivan. He välittömästi kääntyvät sitten. Haluaisin olla noin. Meidän pitää lukita. Eli kun tämä on nyt näin, niin mikä saadaan lukita? Ei mitään, koska se lukitsee tuon koko systeemisi. Niin. Meidän pitää vaan jotenkin pelata sillä lailla, että meidän pitää viedä ne sinne alas talteen jossain tietyssä asennossa ja sitten lopulta tehdä jotain. Eli ota siitä alaleukan mukaan nyt ihan normiasennossa. Käännä ylös alaisin. Vie se alas. Tämähän on ikävää. Olet oikein. Olet väärin. Siis onko näin, että jos minä tästä nyt suljen? Et pysty sulkemaan. En pysty lainkaan sulkemaan. Mitä minun pitää tehdä sitten?
jossain asennossa meidän pitää viedä niitä sinne alas. Joo, tehdään näin. Mene sinne, missä se yksi alaleuka on jossain. Irronnut alaleuka. Kyllä. Käännä siitä silleen, joo, käännä noin ja aja alaleuka alas. Niin, mennään toiselle sivulle. Ota pääki kyytiin. Hetkinen, oliks meillä pää ylös alas äsken vai? Oh. Joo, eli käännä sittenkin nurin päin siellä. Käännä. Aja pää alas. Tuo alaleuka niin kuin nurin päin. Ja taas mennään kolmannelle. Ja ajetaan pää alas. Aivan, mutta tässä on eri. Tämä on aivan, tämä onkin päin. Tällainen näin. No niin, tuota. Aivan. Onko näin, että... Hetkinen. Käännä ylös alasin tuo, niin kuin oikeinpäin tämä sivujakaustyyppi. Sivujakaustyyppi käännetään oikeinpäin. Noin. Nyt me jommankumman toisen jutun luokse. Aja alaleuka ylös. Käännä. Aja pää kiinni. Käännä oikeinpäin. Mennään toisen luo. Aja alaleuka ylös, käännä. Aja kiinni. Käännä oikeinpäin. Nyt. Miten sä voit tullakin tajuta? Mä en tajua, miten sä ymmärrät näitä asioita niin hyvin. Tee niin kuin Daavidti. No niin. Ahaa, nyt lähtee tätä säteen kuljettamista palikalla. Aivan. Onkohan meillä D:n toinen puoli jossain? Mahdollisesti. Tuolla on O. Siellä on ympyrä. Mitä on kolmannessa sivussa? Siellä on Q. Eli tuohon pitäisi saada... Onko siellä niinku... Näytä mitä on O:n kohdalla. Alla. Q. Sinne pitäisi saada... Ja sitten tänne pitäisi saada O. Joo. Saatko pyöräytettyä tuota Saturnusta siinä? Kyllä näin on. Joo, sun pitää tehdä reitit. Okei. Käänny enemmän. Pyöräti. Noin, tulen kyytiin. Kyllä. Sitten... täältä pitää saada tulen kyytiin, menen oikealle paikalle. No niin. Sitten ongelma on siinä, että sun pitää saada vietyä se O sieltä alta kanssa pois. Joo. Pystyykö alakautta menemään? Mä ajattelin, että sinne se pitää nyt viedä toi O. Tuossa on sille O:lle reikä. Aivan. Ja sitten tuota tämän. Mitäs sä oot nyt mun edessä, D? Vie D sinne O:n paikalle. Pystyykö D lähteä siitä oikealle sitten? Niin kuin O:sta, tai tuolla käännä oikealle. Aja D ylös. Käännä oikealle. Aja sinne D:lle. Täältä tullaan. Sitten haet O:n kyytiin. Se on siellä. Samalla, kun... Otetaan... Niin. O kyytiin ja D alas. Näin. Ei, älä vie sitä vielä. Jätä alas. Sun pitää se D viestä. Sinne joo. Mene jo.
Niin. Mä en tätä ymmärrä, tätä pyörittämissysteemiä. No niin, nyt. Hyvä. Sitten kaikki paikalle. Mitä kautta? Se ei siitä tos... ylös vaan. Ai, se menikin noin. Joo, ja sitten palleroinen poronjäkälä tulee täältä. Ehkä tulee. Lähipäivinä sanotaanko näin. Olenko kaunis? Olen kaunis. Hän on. Mitäs teet hänellä? No en vielä kyllä yhtään osaa aavistaa. Haluatko katsoa sitä? Mä haluan ehkä miettiä, että mikä sinä olet. Sä oot johonkin asetettava koriste. Kyllä. Mutta mihin? Aidoissa on ollut tollasia kohtia. No, mennään katsomaan, mihin me tarvitaan. Onko se täällä vai jossain muualla? Ulkona. Katsotaan nyt kuitenkin, että... Me ollaan tämä ratkaistu, eikö niin? Kokonaisuudessaan tämä, mutta ei mitään näitä. Missä meidän vesi menee? Se on tuolla vasemmalla siinä naamassa. Ja sitten tänne pitäisi alkaa tulemaan vettä nyt lujaa jo. Missä se on? Katsotaan sitä naamaa. Pitääkö me naamalle tekemään jotain? Alatko antamaan meille vettä tuolta? Me pitää varmaan löytää siihen otsaan joku juttu ensin. Joku kolmio on. Jutska. Jäkälä kasvaa seinässä. Mitään ei ole löydetty vielä, mitä laitetaan näihin penkkiin. Ei niin. Näitä ei ole vielä keksitty, miten avataan. Joo, no mutta nyt laitetaan se kaunis jutska. Eihän se nyt kuitenkaan tuonne tornin päälle pitänyt olla. Ulos. Nyt kun katsotaan, niin tuolla yläkaiteet menee kivasti. Tännekö? Puuttuuko tästä jotain? Kyllä vain. Panekko sen siihen? Noin. Heipä hei. Kato siitä. Se lähtee nyt nätisti kääntymään. Uusi huone. Tuliko edes uusi huone? Onko täysin tykkänään? Uusi seinä. Uusi seinä. Ui, tuli kylmät väri. Sen seinän kautta kuitenkin. Sen siellä. Uuden seinän kautta. Niin. Where is my darling? Täällä. Hello. Oltiin tässä näin. Eli tuonne uusi jutskaan. Miten sinne pääsee? Kato nyt, miten... Käännä se oikea sivu ensin näkyviin. No niin, tällä lailla. Kato nyt, miten minä oon noloo. Näin. Se ei edes zoomaa siihen. Eihän se zooma. Kato nyt. No mennään tuota tästä näin sisään. Katsotaan heti sisällä, että mitä siinä ikkuna... Onko siinä ikkuna läpi? Joo. Maritime. Aivan. Mikä tämän idea on? Mitä hyötyä saimme tästä? Emme yhtään mitään. En mä kyllä tajua, että mikä tämän idea on. Tulin heti saman tien pois, mutta yritän kyllä tupaan vielä. Näin. Miksi piti tehdä uusi ikkuna, josta et pääse sisään edes? On kyllä vähän outoa. Ehkä se selviää myöhemmin. Mahdollisesti tulee tähän pihalle jotakin, joka pitää tässä kohtaa nähdä tai tehdä tai jotain. Ehkä. Ehkä tai ei. Tuli on se helmi. Helmi? Mihin me haluamme sen helmen? Onko sulle tullut missään vaiheessa mieleen, että tarvisin helmen? Ei ole, mutta ainut... Tuommoinen palloasia, minkä mä oon nähnyt, on se tuuliviiri juttu siellä niin kuin
mutta ei se varmaankaan sen sisälle mene. Tuuliviiri, tämäkö? Ei, pyöritä. Siellä, katolla. Ai, että se menisi niinku tonne sisään. Ei. Ei varmasti mene, mutta se on ainut tuommoinen pyörylä-asia, minkä muistan. Joo, nähnyt. Ei. Mä ajattelin, että tää on myöskin sil... Kiva, kun sä aina tolleen vilautat niinku nopeasti. Joo. Kato, kun mä teen aina sen kaksoisklikki. Tämä näyttää maapallolta. Näetkö se, se on semmoinen niinku... Kirjava on, mutta on. En näin maapalloa. No ei, mutta jos siitä yhtäkkiä tulee sellainen. En tiedä, johonkin me sitten tukitaan se. Mitä me hyödyttiin muuten? Niin, me hyödyttiin, että me saatiin tuommoinen joku ikkuna, josta ei ollut hyötyä, kun me laitettiin siihen se semmoinen ritilä. Mua hämmentää, kun siinä oli se semmoinen pallo, mitä sä lähit liuuttamaan ja sitten sä laitoit sen ritilän siihen. Mutta se pallokin nyt vaan kääntyi sinne alas. Mutta entä, kun siinä on se toinen ritilä, entä ei. Jos me viedään helmi siihen palloksi? Niin, mutta kun ei sinne pysty nyt enää zoomaan. Oho, oikeanpuolimmaiseen ritilään. Ei. Ai. Tämä meni nyt, että olisi kannattanut. No niin, olisi kyllä nyt sitten. Miksi se ei anna mun mennä siihen ikkunaan? Hyvä kysymys. Joo. Mikä me meillä nyt... Nyt on jotenkin semmoinen olo, että meillä ei ole mitään. Hetkinen. Tämä on nyt tähän asti niinku johdattanut meitä koko ajan. Hei! Sehän kääntyi silleen alas se seinä. Käydään keittiössä kattoo, koska se kääntyy tavallaan siihen niinku keittiön tolleen. Nythän me vasta hokattiinkin, että sehän kääntyi siihen eteen ja siihen tuli sitten meille homma. Niin. Siellähän se näkyykin. Joo. Itse asiassa sillä ei ollut mitään virkaa tuolla toisessa. Täällähän sillä pitää tehdä nyt homma. Siellähän on artefakti. Siellä on artefakti odottamassa, että katsopas näin. Lähden aivan vierimään. Aivan. Miten söpöä. Kuinka söpöä. Nyt tapahtuu jotain. Tämä huoneko on valmis vai mukaan? Mitä? Hei keittiö. Nää tulee niin yllättäen. Kerta kaikkiaan yllättäen, kun ei tiedä, että on valmis, niin yhtäkkiä tää kone sanoo, että sä oot nyt tän huoneen polttanut jo. Joo, siis niin tulee. Tuleeks tähän nyt sitten chapter complete vai? Tulee. Näin luulen kuule. Nää on lyhyempiä jaksoja sitten. Sä oot parempi näissä nyt. En usko, että se on aivan siitä johtuva. Niin. Eikö mene läpi? Tää on nyt kato tällainen. No niin. Olen hieman hämmentynyt, mutta tykkään tästä pelistä. Hirveän nopeasti nää tapahtuu. Oikeastaan hyvä, kun välillä on näitä lyhyempiäkin jaksoja. Niin, mutta kiitos Jonna. Tää on semmonen peli, että siinä on niinku semmoisia tunteita täällä rinnassa oikein. Siinä on miljoona eri tunnetta tässä, kun tätä pelaa. Vai joo. Niin. Kiitoksia katsojille ja heipä hei. Hei.